Oppitunti 1. Valmistuksen taantuminen. Hei Anna, olen nähnyt suljetut tehtaat ja pysähtyneet kokoonpanolinjat Andersonissa Indianassa ja Southcatessa Kaliforniassa. Se on aika silmiinpistävää, eikö? Se todella on, John. Nämä kuvat heijastavat merkittäviä muutoksia amerikkalaisessa tuotantoympäristössä. Mistä luulet tämän laskun johtuvan? Uskon, että globalisaatiolla oli tärkeä rooli. Monet yritykset siirsivät tuotantoaan ulkomaille kustannusten vähentämiseksi. Mitä mieltä olet tuosta vaihdosta? Vaikka se voi olla taloudellisesti hyödyllistä yrityksille, se johtaa usein työpaikkojen menetykseen paikallisissa yhteisöissä. Miten luulet tämän vaikuttavan työntekijöihin? Se luo epävarmuuden ja turhautumisen tunteen erityisesti niille, jotka ovat omistaneet elämänsä näille tyille. Oletko huomannut ponnisteluja näiden alueiden elvyttämiseksi? Kyllä, jotkut yhteisöt ovat käynnistäneet ohjelmia uusien yritysten houkuttelemiseksi. Se on askel kohti toipumista. Mitä muuta mielestäsi voidaan tehdä? Investointikoulutus ja uudelleenkoulutusohjelmiin voisi auttaa työntekijöitä siirtymään uusille toimialoille. Luuletko sen olevan tehokasta? Täysin. Henkilöiden varustaminen uusilla taidoilla on välttämätöntä, jotta he voivat sopeutua muuttuviin työmarkkinoihin. Mitkä toimialat ovat mielestäsi lupaavia tulevaisuutta ajatellen? Teknologia ja uusiutuva energia näyttävät olevan kasvavia aloja. Ne tarjoavat mahdollisuuksia innovaatioon ja kestävään kehitykseen. Millaisena näet tuotannon tulevaisuuden? Oppitunti 2. Liiketoiminnan horisonttien laajentaminen. Hei Anna, oletko miettinyt, että meidän pitäisi harkita laajentumista ulkomaille? Se voisi lisätä myyntiämme merkittävästi. Se on mielenkiintoinen ajatus, John. Mihin markkinoihin meidän pitäisi mielestäsi kohdistaa ensin? Uskon, että Aasian ja Afrikan kehittyvät markkinat tarjoavat suuria mahdollisuuksia. Heillä on kasvava keskiluokka, joka on innokas uusiin tuotteisiin. Mitä mieltä olette? Olen samaa mieltä. Meidän on kuitenkin otettava huomioon myös kulttuurierot ja mukautettava strategioitamme niiden mukaisesti. Miten ehdotatte meidän lähestyvän tätä? Perusteellisen markkinatutkimuksen tekeminen on välttämätöntä. Kuluttajien mieltymysten ymmärtäminen auttaa meitä räätälöimään tarjontaamme. Onko sinulla kokemusta kansainvälisistä markkinoista? Olen työskennellyt muutamissa projekteissa, joissa on ollut kansainvälisiä asiakkaita. Se opetti minulle tehokkaan viestinnän ja kulttuurisen herkkyyden tärkeyden. Mitä haasteita näet tässä laajentumisessa? Säännöksissä ja kauppapolitiikoissa liikkuminen voi olla monimutkaista. Meidän on oltava hyvin perillä välttääksemme mahdolliset sudenkuopat. Kuinka voimme varmistaa noudattamisen? Lakiasiantuntijoiden ja paikallisten kumppaneiden kuuleminen voisi ohjata meitä säännösten läpi. On tärkeää tehdä tietoisia päätöksiä. Mitä mieltä olet logistiikasta? Luotettavien toimitusketjujen luominen on elintärkeää. Meidän on varmistettava oikea-aikainen toimitus ja minimoimalla kustannukset. Se on tasapainoilua, eikö? Oppitunti 3. Muutoksen tarkkaileminen ajan myötä. Huomenta Anna, ihmisille, jotka ovat eläneet koko tämän ajanjakson, muutokset ovat vaikuttaneet melko merkittäviltä, eikö niin? Ehdottomasti, John. Tekniikan ja yhteiskunnan muutosvauhti on hämmästyttävä. Mitkä erityiset muutokset herättävät sinua? Digitaalisen viestinnän nousu on muuttanut tapaamme muodostaa yhteyden. On vaikea kuvitella elämää ilman älypuhelimia ja sosiaalista mediaa. Entä sinä? Minusta muutos kohti kestävää kehitystä ja ympäristötietoisuutta on huomattava. Ihmiset ovat yhä tietoisempia vaikutuksistaan planeettaan.
Se on totta. On innostavaa nähdä yksilöiden ja yritysten omaksuvan ympäristöystävällisiä käytäntöjä. Luuletko tämän trendin jatkuvan? Uskon niin. Kun ilmastonmuutos muuttuu kiireellisemmäksi, tietoisuus saa lisää muutoksia käyttäytymiseen ja politiikkaan. Mitä muita alueita luulet kehittyvän? Myös työmarkkinat muuttuvat, ja etätyö ja joustavat aikataulut korostuvat entistä enemmän. Se muuttaa tapaamme nähdä työn ja yksityiselämän tasapainon. Kyllä, ja se voisi johtaa tyytyväisempään työvoimaan. On mielenkiintoista nähdä, kuinka nämä muutokset vaikuttavat jokapäiväiseen elämäämme. Mitä toivot näkeväsi tulevaisuudessa? Toivon osallistavampaa yhteiskuntaa, jossa kaikilla on yhtäläiset mahdollisuudet. Se on edistymisen kannalta elintärkeää. Entä sinä? Oppitunti 4. Sukupolvien näkökulmat. Hei Anna, kuulitko raportista, jossa 60-vuotias ruotsalainen mies ohitti parikymppisen? Se herätti melkoisen keskustelun. Kyllä, tein. Viesti, että kanadalaiset ovat laiskoja, on varsin provosoiva. Mitä mieltä olet siitä? Mielestäni se yksinkertaistaa liian monimutkaista asiaa. Elämäntapavalinnat ja prioriteetit vaihtelevat sukupolvien välillä. Miten näet sukupolvien väliset erot? Jokainen sukupolvi kohtaa ainutlaatuisia haasteita. Nuoremmat ihmiset jongliiraavat usein monien vastuiden kanssa, mikä voi vaikuttaa heidän elämäntapaansa. Mitä haasteita arvelet vanhempien sukupolvien kohtaavan? He käsittelevät usein terveysongelmia ja sopeutumista nopeasti muuttuvaan teknologiaan. Se on erilainen paine. Kuinka voimme kaventaa sukupolvien välistä kuilua? Vuoropuhelun ja ymmärryksen rohkaiseminen voi auttaa. Meidän tulee jakaa kokemuksia ja oppia toisiltamme. Entä mentoroineiti-mahdollisuudet? Se on hieno idea. Vanhemmat ihmiset voivat tarjota korvaamattomia oivalluksia, kun taas nuoremmat sukupolvet voivat tuoda uusia näkökulmia. Miten näet tämän yhteisössäsi? Olen huomannut sukupolvien välistä toimintaa edistäviä aloitteita. Ne edistävät yhteyksiä ja keskinäistä kunnioitusta. Mitä voimme mielestäsi tehdä tukeaksemme näitä pyrkimyksiä? Voimme tehdä vapaaehtoistyötä tai luoda yhteistyöhön kannustavia ohjelmia. On tärkeää rakentaa yhtenäinen yhteisö, joka arvostaa kaikkia sukupolvia. Oppitunti 5. Puutarhan hoitovastuut. Aamu Anna, kesällä kirjoitin myös, että leikkaisin ruohoa, kitkeisin puutarhan ja kastaisin kasveja. Pidätkö puutarhan hoidosta? Kyllä minä. Puutarhanhoito voi olla varsin terapeuttista. On palkitsevaa nähdä kova työsi tuottavan hedelmää kauniilla kasveilla. Mistä pidät siinä eniten? Arvostan yhteyttä luontoon. Kasvien hoito tarjoaa onnistumisen tunteen. Onko sinulla suosikkikasvi, jonka kasvattamisesta pidät? Rakastan yrttien, kuten basilikan ja mintun, kasvattamista. Ne ovat hyödyllisiä myös keittiössä. Entä sinä? Nautin tomaattien viljelystä. Mikään ei ole samanlaista kuin kotimainen tuote. Kuinka pidät puutarhasi kukoistavana kuumina kuukausina? Säännöllinen kastelu ja multaaminen ovat välttämättömiä. Se auttaa säilyttämään kosteuden ja suojaa kasveja. Oletko kohdannut haasteita puutarhan hoidossasi? Kyllä, tuholaisten käsitteleminen voi olla turhauttavaa. Minun on täytynyt opetella luonnollisia menetelmiä pitääkseni ne loitolla. Mitä strategioita käytät? Pidän mieluummin seuralaisistutuksesta. Tietyt kasvit voivat karkottaa tuholaisia luonnollisesti. On kiehtovaa, miten luonto toimii yhdessä. Mitä puutarhatavoitteita sinulla on tälle kaudelle?
Haluan laajentaa kasvimaatani ja kokeilla uusia lajikkeita. On jännittävää kokeilla jotain erilaista. Oppitunti 6. Aamiaisherkut. Hei Anna, en malta odottaa, että pääsen ylös nyt. Äitini valmistaa minulle aamiaisen, ja se on aina herkullista. Se kuulostaa upealta, John. Mitä syöt yleensä aamiaiseksi? Minulla on munia, pekonia, paahtoleipää ja appelsiinimehua. Se on niin klassinen yhdistelmä. Mikä on lempi aamiaisesi? Rakastan pannukakkuja tuoreilla hedelmillä ja vaahterasiirappilla. Ne ovat niin pörröisiä ja tyydyttäviä. Nautitko myös aamiaisen laittamisesta? Silloin tällöin. Tykkään tehdä munakkaita erilaisilla täytteillä. On hauskaa kokeilla. Mikä tekee mielestäsi hyvän aamiaisen? Mielestäni hyvän aamiaisen tulee olla tasapainoinen. Sen pitäisi antaa energiaa aloittaa päivä oikein. Miltä sinusta tuntuu aamiaisen jälkeen? Tunnen olevani energinen ja valmis ottamaan päivän vastaan. Se antaa todella positiivisen sävyn. Onko perheessäsi aamiaisperinteitä? Kyllä. Meillä on usein perhebrunssi viikonloppuisin. Se on ihana tapa viettää aikaa yhdessä. Entä sinä? Meillä on perinne kokeilla uusia reseptejä joka sunnuntai. Se pitää asiat jännittävänä. Mitä uutta reseptiä haluaisit kokeilla? Oppitunti 7. Työn lupaus. Hei Anna, uskon, että lunastamme lupauksen Amerikan 2000-luvulla työllämme. Mitkä ovat ajatuksesi? Tämä on vakuuttava lausunto, John. Työ on aina ollut edistyksen kulmakivi. Miten uskot, että voimme saavuttaa tämän? Investoimalla koulutukseen voimme antaa työntekijöille mahdollisuuden menestyä kehittyvässä taloudessa. Mikä rooli mielestäsi tekniikalla on tässä? Teknologia voi lisätä tuottavuutta, mutta se vaatii myös työntekijöiltä sopeutumista. Meidän on varmistettava, että kaikilla on mahdollisuus oppia. Täysin. Digitaalisen kuilun kaventaminen on välttämätöntä. Kuinka voimme tukea niitä, jotka saattavat kamppailla näiden muutosten kanssa? Koulutusta ja resursseja tarjoavat yhteisöohjelmat voivat olla erittäin tehokkaita. Kyse on tukiverkoston rakentamisesta. Mikä muu on mielestäsi ratkaisevaa menestymisen kannalta? Yritysten ja oppilaitosten välinen yhteistyö voi luoda polkuja kasvuun. Se on win-win-tilanne. Kyllä. Tämä kumppanuus voi varmistaa, että opetussuunnitelmat vastaavat alan tarpeita. Millaisena näet työn tulevaisuuden? Näen työpaikan, joka arvostaa luovuutta ja innovatiivisuutta ja edistää kulttuuria, jossa jokainen voi vaikuttaa mielekkäästi. Oppitunti 8. Voittonäkymät. Hei Anna, olen analysoinut nykyisiä strategioitamme ja uskon, että meidän on lisättävä voittoja huomattavasti. Hei John, tämä on tärkeä seikka. Mitkä strategiat olisivat mielestäsi tehokkaita tähän? Yksi hyvä idea on tutkia uusia markkinoita, joita emme ole vielä hyödyntäneet. Ehdottomasti markkina-alueen laajentaminen voisi tuottaa merkittäviä tuottoja. Mitä markkinoita harkitset? Olen erityisen kiinnostunut nousevien talouksien teknologiataitoisista väestöryhmistä. Heillä näyttää olevan kasvava ruokahalu tuotteidemme suhteen. Se on kiehtova lähestymistapa. Onko meidän mielestäsi mukautettava markkinointistrategioitamme näille markkinoille? Kyllä,
Ehdottomasti. Olisi välttämätöntä räätälöidä markkinointimme paikallisten kulttuurien kanssa resonoimaan. Olen samaa mieltä. Kulttuurinen herkkyys voi parantaa brändin käsitystä valtavasti. Miten ehdotat, että keräämme oivalluksia näistä kulttuureista? Voisimme tehdä kyselyitä tai tehdä yhteistyötä paikallisten vaikuttajien kanssa saadaksemme aitoja näkemyksiä. Se kuulostaa lupaavalta. Yhteistyö paikallisten asiantuntijoiden kanssa voi tarjota arvokasta tietoa. Mikä on seuraava askeleemme? Meidän pitäisi järjestää tapaaminen, jossa pohditaan lisää ja kohdennetaan resursseja markkinatutkimukseen. Oppitunti 9. Suunnittelukeskustelut. Huomenta Anna, mietin tulevaa projektiamme ja sisustuselementtejä, jotka meidän pitäisi sisällyttää. Hei John, tämä on upea aihe. Millaista tyyliä pidät suunnittelussa? Pidän moderneista ja minimalistisista malleista. Niillä on taipumus välittää selkeyttä ja hienostuneisuutta. Jaan tämän tunteen. Minimalismi antaa tuotteen usein loistaa ilman tarpeettomia häiriötekijöitä. Täsmälleen. Oletko nähnyt viimeaikaisia trendejä minimalistisissa designeissa, joita voisimme omaksua? Kyllä, luonnonmateriaalien ja maanläheisten sävyjen yhdistäminen näyttää yleistyvän. Se voisi lisätä virkistävän vaikutuksen. Pitäisikö meidän mielestäsi ottaa huomioon myös toiminnallisuus suunnittelussamme? Täysin. Suunnittelun tulee olla paitsi visuaalisesti houkutteleva myös käytännöllinen käyttäjälle. Oikein. Oikean tasapainon löytäminen voi parantaa käyttökokemusta merkittävästi. Mitä ominaisuuksia asettaisit etusijalle? Haluaisin keskittyä käyttäjäystävällisyyteen ja kestävyyteen, ne ovat tärkeitä asiakastyytyväisyyden kannalta. Hienoja pointteja, Anna. On erittäin tärkeää, että pidämme loppukäyttäjän mielessä koko suunnitteluprosessin ajan. Oppitunti 10. Terveyskeskustelut. Hei Anna, olen ajatellut pysyä terveenä tällä kaudella, varsinkin kun on kylmä. Hei John, tämä on ehdottomasti viisas huomio. Muistan vilustuneeni viime viikolla, se oli kauheaa. Voi ei. En todellakaan halua vilustua. Mitä teit välttääksesi sairastumisen? Varmistan yleensä, että pesen käteni usein ja pidän tasapainoisen ruokavalion. Ne ovat erinomaisia käytäntöjä. Käytätkö myös vitamiineja tai lisäravinteita? Kyllä, käytän C-vitamiinia päivittäin. Se auttaa vahvistamaan immuunijärjestelmääni. Se on hyvä idea. Minäkin voisin alkaa tehdä niin. Entä liikunta? Säännöllinen liikunta on myös välttämätöntä. Se pitää kehosi vahvana ja vastustuskykyisenä sairauksia vastaan. Olen samaa mieltä. Ehkä meidän pitäisi rohkaista toisiamme ylläpitämään johdonmukaista harjoitusrutiinia. Se kuulostaa suunnitelmalta. Vastuullisuus voi vaikuttaa merkittävästi terveysmatkaamme. Täysin. Sitoudutaan siihen ja kerrotaan edistymisestämme säännöllisesti. Oppitunti 11. Koulutyöt ja sosiaalinen dynamiikka. Hei Anna, ajattelin Nataliaa ja hänen mielipiteitään aloittaessaan uudessa koulussa. Hei John, kyllä, muistan hänen mainitsevan, että hän tiesi, että koulutyöt olisivat vaikeita. Täsmälleen. Mutta siitä huolimatta hän tunsi olevansa hyvä tapaamistaan ihmisistä. Eikö olekin mielenkiintoista? Se todella on.
Suhteiden rakentaminen voi usein helpottaa haastavien tutkijoiden painetta. Oikein. Se on kuin tukijärjestelmä, tekee työmäärästä vähemmän pelottavaa. Ehdottomasti. Mainitsiko hän ystäviään, joita hän on tähän mennessä saanut? Hän puhui ryhmästä luokkatovereita, jotka ovat todella tukevia ja rohkaisevia. Se on upeaa. Näyttää siltä, että he auttavat toisiaan vaikeissa tehtävissä. Kyllä, yhteistyö voi olla tehokas työkalu oppimisessa. Oletko koskaan kokenut vastaavaa? Täysin. Omilla tunneillani opintoryhmien muodostaminen vaikutti valtavasti materiaalin ymmärtämiseen. Se on hieno lähestymistapa. On kiehtovaa, kuinka sosiaalinen vuorovaikutus voi parantaa akateemista suorituskykyä. Varmasti. On tärkeää tasapainottaa kova työ ja yhteisöllisyys. Mitä mieltä olette? Olen täysin samaa mieltä. Natalien kokemus osoittaa, että positiivinen ympäristö voi johtaa parempaan menestykseen. Oppitunti 12. Huonekalujen löydöt. Huomenta Anna, oletko etsinyt huonekalutarjouksia viime aikoina? Hei John, kyllä, minulla on. Toivon löytäväni hyviä tarjouksia uuteen asuntooni. Se on jännittävää. Kerro myös, jos löydät hyviä huonekaluja. Hei on. Olen nähnyt muutaman netissä, mutta en ole varma laadusta. Se on aina hankalaa. Joskus parhaat tarjoukset tulevat paikallisista kaupoista, joissa voit tarkastaa tuotteet. Totta. Lisäksi paikallisten yritysten tukeminen tuntuu palkitsevalta. Oletko löytänyt hyviä lähteitä? Löysin pari kirpputoria, joissa on ainutlaatuisia kappaleita kohtuulliseen hintaan. Tuo kuulostaa lupaavalta. Säästökaupoissa on usein piilotettuja helmiä. Aiotteko käydä heidän luonaan pian? Kyllä, aion mennä tänä viikonloppuna. Uskon, että on hauskaa metsästää vintagelöytöjä. Ehdottomasti. Tulen mielelläni mukaan, jos haluat seuraa. Se olisi hienoa. Mitä enemmän, sitä hauskempaa huonekaluostosten suhteen. Oppitunti 13. Matkapuheita. Hei Anna, oletko miettinyt tulevaa matkaamme ja majoitusta? Hei John, kyllä. Olen tutkinut hotelleja ja lomakohteita. On olemassa upeita vaihtoehtoja. Se on hienoa kuulla. Millaisia mukavuuksia etsit? Toivon paikkaa, jossa on uima-allas ja helppo pääsy rannalle. Kuulostaa täydelliseltä. Entä kuljetukset alueella liikkumiseen? Se on myös ratkaisevaa. Harkitsin auton vuokraamista mukavuuden vuoksi, mutta julkinen liikenne voisi olla vaihtoehto. Auton vuokraaminen antaisi meille enemmän joustavuutta tutkia. Oletko tarkistanut vuokrahinnat? Ei vielä, mutta aion tehdä. Haluan löytää hyvän tarjouksen, joka sopii budjettiimme. Älykäs ajattelu. On aina parasta vertailla vaihtoehtoja ennen päätöksen tekemistä. Samaa mieltä. Pidän sinut ajan tasalla löydöistäni. Tästä matkasta tulee upea. Täysin. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan ja nauttimaan rentoutumisajasta yhdessä. Oppitunti 14. Vauvan muistot. Huomenta Anna, oletko koskaan ajatellut kuinka söpöjä vauvat ovat?
Hei John, ehdottomasti. Ne ovat todella ihania. Katson usein kuvia itsestäni, kun olin vauva. Sen täytyy olla mielenkiintoista. On vaikea uskoa, että minäkin olin joskus niin pieni. Tiedän, eikö? Näiden pienten käsien ja jalkojen näkeminen tuo niin monia muistoja mieleen. On kiehtovaa, kuinka paljon muutumme vuosien varrella. Onko sinulla suosikki vauvakuva? Kyllä, minulla on sellainen, jossa hymyilen pienen nallekarhun kanssa. Se saa minut aina hymyilemään. Se kuulostaa arvokkaalta. On hämmästyttävää, kuinka nuo pienet hetket voivat herättää niin onnellisuuden. Täsmälleen. Se on kuin kuva puhtaasta ilosta. Onko sinulla hauskoja tarinoita vauva-ajalta? Minulle kerrottiin, että minulla oli tapana kikahtaa hillittömästi, kun näin heijastukseni peilistä. Se on ihanaa. Vauvoilla on niin viattomia reaktioita ympäröivään maailmaan. He todella tekevät. Se on muistutus siitä, kuinka puhdasta ja mutkatonta elämä voi olla tuossa iässä. Oppitunti 15. Arkkitehtoniset ihmeet. Hei Anna, kuulin äskettäin vuonna 1914 valmistuneesta rakennuksesta, joka näyttää keskiaikaiselta linalta. Hei John, kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä rakennusta tarkoitat? Sitä kutsutaan Neuschwansteinin linnaksi Saksassa. Ulkoisesti se näyttää joltain sadusta. Olen kuullut siitä. Mutta entä sisäpuoli? Onko se yhtä vaikuttava? Yllättäen kyllä. Sisältä se suunniteltiin erittäin mukavaksi ja ylelliseksi aikaansa nähden. Se on kiehtovaa. On mielenkiintoista, kuinka se yhdistää keskiaikaisen estetiikan ja modernit mukavuudet. Täysin. Kontrasti tekee siitä ainutlaatuisen. Oletko koskaan käynyt linnoissa? Vierailin linnassa Skotlannissa, ja siinä oli samanlainen viehätys. Historia oli käsin kosketeltavaa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Tällaisten historiallisten paikkojen tutkiminen voi olla melkoinen kokemus. Ehdottomasti. Se on kuin astuisi ajassa taaksepäin ja kuvittelisi elämää tuolloin. Täsmälleen. Haluaisin nähdä Neuschwansteinin linnan henkilökohtaisesti joskus. Oppitunti 16. Orkhartalenders. Hei Anna, muistin niitä kuumia kesäpäiviä, joita vietimme hedelmätarhassa. Hei John, ne olivat niin upeita aikoja. Tunnelma oli aina niin eloisa. Eikö? Saatoit tuoksua persikoille ja kuulla mehiläisten surinaa ympärilläsi. Se oli ihanaa. Hedelmien poimiminen auringon alla tuntui iloiselta seikkailulta. Muistan kuinka kilpailimme nähdäksemme, kuka voisi kerätä eniten persikoita. Kyllä. Ja sitten teimme heidän kanssaan herkullisia piirakoita. Maku oli unohtumaton. Niin palkitseva kokemus. On hämmästyttävää, kuinka nämä yksinkertaiset hetket luovat kestäviä muistoja. Todellakin. Tällaisessa yhteydessä luontoon on jotain erityistä. Olen samaa mieltä. Nuo hedelmätarhapäivät tuovat mieleeni kesän kauneuden ja ystävyyden. He todella tekevät. Meidän pitäisi suunnitella uusi matka hedelmätarhaan joskus pian. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Tehdään siitä. Oppitunti 17. Joulujuhlat. Hei Anna,
aiotteko käydä kirkossa tänä jouluna? Hei John, kyllä, uskon, että on tärkeää juhlia Jeesuksen syntymää mielekkäällä tavalla. Täysin. Joulu on niin merkittävä uskonnollinen juhla. Miten yleensä juhlit? Osallistun usein keskiyömessuun perheeni kanssa ja nautin juhlallisesta tunnelmasta. Se kuulostaa ihanalta. Musiikin ja koristeiden on luotava niin lämmin tunnelma. He todella tekevät. On kaunista aikaa pohtia uskoa ja yhteisöä. Onko sinulla perinteitä? Kyllä, perheeni ja minä käymme myös kirkossa ja rakastamme laulujen laulamista yhdessä jälkeenpäin. Laulujen laulaminen on niin ihana perinne. Se tuo kaikki yhteen iloon. Ehdottomasti. Se on tapa levittää onnea ja jakaa joulun henkeä. Olen täysin samaa mieltä. Lisäksi se vahvistaa yhteisöön kuulumisen tunnetta. Täsmälleen. On sydäntä lämmittävää nähdä kaikkien kokoontuvan juhlimaan. Oppitunti 18. Matkavinkkejä. Huomenta Anna, oletko alkanut suunnitella matkaasi kaupunkiin? Hei John, kyllä. Haluan nähdä tärkeimmät nähtävyydet ja nauttia tunnelmasta ollessani siellä. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla pakollisia käyntikohteita? Haluan ehdottomasti käydä tutustumassa historialliseen museoon ja kuuluisaan puistoon. Hienoja valintoja. Nämä paikat ovat tunnettuja kauneudestaan ja kulttuuristaan. Olen kuullut, että ne ovat melko suosittuja. Onko sinulla suosituksia? Suosittelen vierailemaan myös taidegalleriassa, se sisältää upeita näyttelyitä. Se on hyvä idea. Panen sen merkille. Entä paikallinen ruoka? Paikallisen keittiön kokeileminen on välttämätöntä. Etsi ruokamarkkinoita, ne tarjoavat erilaisia herkullisia vaihtoehtoja. Rakastan paikallisten makujen tutkimista. Varmistan, että sisällytän sen matkasuunnitelmaani. Täydellinen. Kuulostaa siltä, että sinulla on tulossa upea matka. Oppitunti 19. Ostostrategiat. Hei Anna, oletko harkinnut lomakorttien hankkimista tänä vuonna? Hei John, kyllä. Luulen, että korttien lähettäminen lisää tervehdyksiimme persoonallisuutta. Olen samaa mieltä. Voit ostaa sellaisen linja-autoaseman vieressä olevasta lähikaupasta. Se on kätevää. Heillä on yleensä mukava valikoima malleja. Täsmälleen. Lisäksi se on loistava tapa tukea paikallisia yrityksiä lomakauden aikana. Ehdottomasti. Tykkään valita kortteja, jotka heijastavat kauden henkeä. Se on ihana lähestymistapa. Kirjoitatko yleensä sisälle henkilökohtaista viestiä? Kyllä, uskon, että se tekee kortista merkityksellisemmän. Se osoittaa, että välität. Täysin. Sydämellinen viesti voi piristää jonkun päivää. Oppitunti 20. Historiallisia hahmoja. Hei Anna, oletko koskaan tutkinut Benjamin Franklinin elämää? Hei John, kyllä. Hän oli niin vaikutusvaltainen hahmo kirjallisuudessa, tieteessä ja politiikassa. Täysin. On kiehtovaa, että hän syntyi Bostonissa, rikkaassa historiallisessa kaupungissa. Se todella on.
Hänen panoksensa Amerikan vallankumoukseen oli merkittävä. Mikä hänen elämänsä osa kiinnostaa sinua eniten? Olen erityisen kiinnostunut hänen sähkökokeistaan. Ne olivat mullistavia siihen aikaan. Se on hieno pointti. Hänen keksintönsä ja löytönsä loivat perustan nykyaikaiselle sähkötieteelle. Täsmälleen. Ja hänen kirjoituksiaan, kuten Paul Rickardin almanak, luetaan edelleen laajalti. Kyllä. Hänen nokkeluutensa ja viisautensa resonoivat jopa nykyyhteiskunnassa. Onko sinulla suosikkisiaattia häneltä? Yksi suosikeistani on, investointitietoon maksaa aina parhaan koron. Se on voimakas lainaus. Se korostaa koulutuksen arvoa. Mitä mieltä olet hänen roolistaan diplomaattina? Hän oli poikkeuksellinen. Hänen kykynsä neuvotella Ranskan kanssa oli ratkaisevan tärkeää Amerikan menestykselle. Oppitunti 20. Matkan suunnittelu. Huomenta Anna, kun valmistaudut matkaasi, oletko ajatellut majoitusta? Hei John, kyllä. Harkitsen, varaanko etukäteen vai löydänkö jotain saapuessani. Tuossa on järkeä. Ennakkovaraus voi tarjota mielenrauhaa varsinkin sesonkiaikoina. Totta. Mutta joskus voit löytää upeita viime hetken tarjouksia, jos odotat. Se on pätevä pointti. Se saattaa kuitenkin rajoittaa vaihtoehtojasi, jos paikka on täynnä. Tiedän. Taidan etsiä tasapainoa muutaman yön varaamisen ja muutaman avoimen jättämisen välillä. Se kuulostaa fiksulta strategialta. Joustavuus voi parantaa matkakokemusta. Täsmälleen. Lisäksi se mahdollistaa spontaaneja seikkailuja. Varaatko yleensä etukäteen? Varaan mieluummin ensimmäiset yöni etukäteen ja tutkin sitten sieltä. Se on hyvä lähestymistapa. Se antaa sinulle mukavan alun, mutta silti mahdollistaa tutkimisen. Täysin. Uskon, että on tärkeää tuntea olonsa rauhalliseksi saapuessaan. Oppitunti 22. Lentävät pelot. Hei Anna, olen hieman hermostunut tulevan matkani lennon johdosta. Hei John, ymmärrän sen. Oletko hermostunut jostain erityisestä? Joo, mutta kuulin sen olevan turvallinen ja tilastollisesti yksi turvallisimmista kulkuvälineistä. Se on totta. Lentämisen tapaturmaprosentti on erittäin alhainen muihin matkustusmuotoihin verrattuna. Täsmälleen. Muistutan itseäni siitä jatkuvasti, mutta ajatukseni pyörii edelleen. On luonnollista tuntea ahdistusta. Oletko kokeillut tekniikoita, jotka auttavat rauhoittamaan hermojasi? Olen harkinnut syvähengitysharjoituksia. Ne voivat auttaa nousun ja laskun aikana. Ne voivat olla erittäin tehokkaita. Rauhoittavan musiikin kuuntelu voi myös olla hyödyllistä. Hieno idea. Voisin luoda soittolistan häiritäkseni itseäni lennon aikana. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Keskittyminen johonkin nautinnolliseen voi tehdä suuren eron. Minusta tuntuu vähän paremmalta, kun puhun siitä. Kiitos kannustuksesta.